Ja tervetuloa Roitsuboksiin, tänään meillä makutestissä piparkakku, valkosuklaa, panda. Tämän näköinen paketti. Valkosuklaata ja piparkakkua saattaa sisältää pieniä määriä hasselpähkinä tai mantelia. Löytääkö meikäläinen vihdoinkin oikean joulumantelin täältä? Tää on väärinpäin. Tämmönen paketti tämä on. Ei hirveän paksu, hyvin ohkainen, ja nyt se katkes. Nyt sieltä katkes yksi rivistä meikäläiselle syötäväksi. Eikä siinä, katsotaan mitä sieltä paljastuu. Tämän värinen takaa. Todella ohuita. Hyvin ohut suklaalevy. Olikin jo yksi tämmönen irrallaan valmiina. Eiköhän maista, että miltä maistuu. Piparkakku, valkosuklaa. Nyt oli todella hämärän makuinen. Mutta aika törkeen hyvä. Nyt on kyllä ihmeen hyvää. Jotain semmosia kovia kohtia. Mukavasti kyllä tuiskauttaa semmoista piparkakumakua. Maistuu aivan piparille. Todella valkosuklainen. Siis tämähän on aivan täyttä valkosuklaata. Minä, joka en suklaasta niin hirveästi välitä, mutta aika hyvää. Hei, tämällä peukalo. Tähän jää koukku. Oh no. Päivittelin, että liian ohutta, mutta just sopivan kokoisia palasia. Jos nää olis oikeesti paksumpia, isompia, nää ei olis niin hyviä. Nää on just sopivan kokoisia mun mielestä. Tää olis liian valkosuklainen ja yksi palanen olis liian iso. Tää on sopivan kokoinen. Onpa hyvä. Siis tää piparin maku, mikä täällä on, niin tää ei oo mikään semmonen teennäinen piparin maku. Vaan tää on niinku ihan oikein piparin maku. En olis kyllä ikinä uskonut, että tää on oikeesti näin hyvä. Puheenjohtaja. Halo. Mä voin tuoda tän loppusuklaalevyn, kun täällähän se menee pilaalevyllä, kun minä en näytä. Tulee vähän pikkuhiljaa semmonen seinä vastaan. En pystyis vetämään koko levyllistä. 100 grammassa 560 kaloria. Aikamoinen kaloripommi. Hiilareita 55 grammaa. Proteiinia 8 grammaa. Nyt se on testattu. Pandan piparkakku, valkosuklaa. Meikäläisen makumieltymyksen mukaan erittäin hyvä makuinen. Kaikki ei varmasti tykkää. Maistuu justiin tommoselle pipaarille. Sika hyvää. Tosi maitosuklainen, erittäin piparinen. Joku pyyti myös Fazerin piparkakku maitosuklaa. Joku semmonen testiin. Tämmönen makutestaus tällä kertaa. Eikä tässä muuta ihmeempää. Roitsuboks lopettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.